Tämän viisan keskustelun aiheeksi on tullut Suomi 100. Joulukuussa 1917 Suomen suuri ruhtinaskunta julistautui itsenäiseksi valtioksi. Suomen itsenäistymisestä on kulunut 100 vuotta. Juhlavuoden merkeissä Suomessa ja sen ulkopuolellekin pidettiin paljon erilaisia Suomi 100-tilaisuuksia. Ne järjestettiin myös Karjalan tasavallassa. Runsas moni-ilmeinen ja monimuotoinen juhlaohjelma ei tuottanut meille kuitenkaan tietoisuutta siitä, mitä tapahtui meidän naapurimaassamme 100 vuotta sitten. Ja tänään meitä perehdyttää asiaan Petroskon valtion yliopiston dosentti, Pohjoismaiden ja Suomen ongelmien laboratorion johtaja Ilja Solomich. Päivää. Päivää ja tervetuloa Pohjoismaiden historian tutkimusyksikköön. Alussa haluan kiittää teitä siitä, että olette suostunut kertomaan meille tästä mielenkiintoisesta ja merkittävästä tapahtumasta ja siitä, että olette kutsunut meidät tähän instituutin. Vuodesta 1917 Suomen historiassa on tullut merkittävin solmukohde ja käännösvaihe, mutta siihen liittyy aika paljon hyvin erilaisia sisä- ja ulkopoliittisia seikkoja, kehityslinjoja ja trendejä, joista voimme itse asiassa puhua tämän keskustelun aikana. Suomi sai itsenäisyyden 100 vuotta sitten, mutta varmaan alueella oli edellytyksiä itsenäisyyden saavuttamiseksi paljon aikaisemminkin. Voitteko kertoa siitä? Vuodesta 1809 viimeisen Ruotsin ja Venäjän välisen sodan tuloksena Suomesta tuli osa Venäjän keisarikuntaa aika korkealla autonomisella statuksella kuitenkin. Sen virallinen nimitys oli Suomen suurruhtinaskunta. Porvan maapäivillä 1809 keisari Aleksanteri ensimmäisen julistuksessa todettiin, että tässä lainaus, tästä lähtien Suomi on siirretty kansakuntien joukkoon. Tavallaan Suomen suurruhtinaskunnalla 1800-luvun loppuun mennessä oli jo olemassa monesti poikkeukselliset, erityisesti muihin keisarikunnan reunamaihin verrattuna valtiollisuuden tunnukset ja instituutiot. Ensiksi oma sisäinen lainsäädäntö, jonka perustana toimi vanha ruotsalainen hallitusmuoto vuodelta 1772. Suomen suurruhtinaskunnan hallinnollinen järjestelmä muodostui säätyvaltiopäivistä ja keisarillisestä Suomen senaatista. Valtiollisuuden tunnuksena voisi myös hyvin aiheellisesti pitää omaa rahaa ja pankkilaitos, tulli, posti, sotalaitos ja koululaitos sekä myös yliopisto. Varsinainen poliittinen elämä Suomessa syntyi vasta 1800-luvun toisella puoliskolla, jonka olennaisena osana on pidettävä kansallisen identiteetin muodostuminen. Suomalaisuuden eräänlaisen lentävän lausen mukaan ruotsalaisia emme enää ole, venäläisiksi emme tahdo tulla, olkamme siis suomalaisia. Samalla 1800-luvun lopussa on yleistynyt sellainen Suomen henkilöitymä kuin Suomineita. Suomalainen taidemaalari Edward Isto kuvasi vaaleaa verikköä maalauksessaan Hyökkäys, ja siinä maalauksessa Venäjän kaksipäinen kotka ahdisti Suomineitoa. Mikä se merkitsi? Miksi syntyi sellainen maalaus? Symbolinen maalaus liittyy niin sanottuun Suomen kysymykseen. Keisarikunta on joutunut arvioimaan uudelleen sotilaallisia uhkia ja riskejä erityisesti Itämeren alueella, mikä
oli Pietarin etumaasto. Tämän logiikan mukaan Pietarissa ruvettiin myös arvioimaan uudelleen Suomen poikkeukselliset oikeudet imperiumissa. Eli imperiumin näkökulmasta kyse oli poliittisista ja turvallisuusriskeistä. Ja Suomen kysymyksen ratkaisu venäläisten virkamiesten mielestä oli lähinnä lainsäädännön yhdenmukaistaminen, mikä viime kädessä tarkoittaisi autonomisen valtiollisuuden perusteiden kumoamista. Ja vastaavasti Suomessa tulkittiin imperiumin keskusvallan toimenpiteet niin kuin hyökkäyksenä Suomea vastaan. Ja ruvettiin puhumaan venäläistämispolitiikasta sekä vuosisatojen vaihteessa sortokaudesta. Tästä lähtien Suomen poliittisen elämän päivän polttavin kysymysten joukon on noussut kysymys siitä, mitkä keinot olisi pidettävä sopivina taistelussa keskushallituksen hyökkäystä vastaan. Joko perustuslaillisia, eli passiivisia, tai sitten vallankumouksellisia. Aktiivisia. Mutta edelleenkin lojaalisuuden aste oli aika korkea. Eli Suomi valitsi passiivisuuden? Näin ei voi sanoa 100-prosenttisesti, kun oli jo olemassa 1900-luvun alussa niin sanottu aktiivisen vastarinnan puolue. Ja sortokausi ja keskushallituksen toimenpiteet, ne koko ajan lisääntyvät itsenäisyyden kannattajien määrä. Voitteko kertoa vuoden 1905 tapahtumista? Miten suomalaiset saivat uusia lakeja ja uusia vapauksia? Vallankumouksen Venäjällä sekä Suomen yhteiskunnan poliittisen mobilisoinnin seurauksena vuonna 1906 säädettiin eduskuntauudistus, jonka myötä syntyi aika moderni yksikamarinen Suomen eduskunta. Sen edustajien vaalit tehtiin yleisiksi ja yhtäläisiksi. Myös naiset saivat täysmittaiset vaalioikeudet. Suomi on siis ensimmäinen valtio Euroopassa tässä suhteessa. Ja samoin kumottiin monet rajoitukset sanan ja muiden vapauksien osalta, mikä edesauttoi vilkkaan poliittisen elämän kehitystä. Eli asiat sujuivat. Mutta samalla vuonna 1906 Venäjän keisarikunnan pääministeriksi tuli Piotr Stolypin. Ja hänet tunnetaan tosi konservatiivisena valtiomiehenä ja juuri hänen aloitteestaan Venäjä taas rajoitti Suomen autonomiaa ja alkoi niin sanottu toinen sortokausi. Niin sanotun toisen sortokausi. Kauden alkuna pidetään vuosi 1908. Tämän toiminnan kohokohtana pidetään laajamittainen yhdenmukaistamisohjelma, joka keisari Nikolai II hyväksyi vuonna 1914 syksyllä. Siis jo maailmansodan aikana. Kuitenkin maailmansodan takia ohjelma jäi vain paperille. Oli vuoden 1917 vallankumous. Venäjällä maaliskuussa se sytytti suomalaisten sydämissä kovemmin sitä toivoa itsenäisyydestä. Ja tämän vallankumouksen mullistuksen seurauksena oli myös se, että Venäjälle perustettiin väliaikainen hallitus. Mitä seurauksia tällä oli Suomelle? Itsenäisyyden idea Suomessa oli aika pitkään hyvin radikaalinen, lähinnä niin sanotun aktivistien ajama homma. Ja vasta maailmansodan aikana ja erityisesti vuonna 1917 se alkoi levittää laajamittaisesti. Heinäkuussa
17 eduskunta hyväksyi valtalain, jonka mukaan korkein valta siirsi Suomen eduskunnalle. Väliaikainen hallitus hajotti eduskunnan ja samoin kumosi valtalain. Eli kriisi Venäjän ja Suomen välillä taas kärjestyi. Toisin sanoen Suomi oli täysin valmis itsenäistymiseen. Ja miten tapahtui se muutos? Kyse oli tilanteesta, jolloin sisä- ja ulkopoliittiset tekijät edesauttavat ratkaisun tekoa. Tämä syventyvä poliittinen, taloudellinen, sotilaallinen kriisi Venäjällä ja itsenäisyyden kannattajan määrän kasvu Suomessa oli osa sitä kuviota. Syyskuussa Venäjä julistettiin tasavallaksi. Ja sitten Venäjän lokakuun vallankumouksen myötä tilanne taas on muuttunut rajusti. Nyt sekä porvaristo että vasemmistopiirit Suomessa ersyvät toisistaan vain itsenäisyyden tavoittelun toimenpiteistä. Haetaanko itsenäisyyden tunnustaminen länsimailta, vaikka Venäjän bolsevikeistä? Ja tässä tilanteessa marraskuussa eduskunta julistautui toistaiseksi, kun oli sanottu korkeimman vallanhaltijaksi. Sen jälkeen 27. päivä marraskuuta Per Evind Svinhufvud kokosi uuden senaatin, käytännössä Suomen hallituksen, jonka avoimesti asetti tavoitteekseen itsenäisyyden pikaisen toteutumiseen. Svinhufvudin senaatti toimitti eduskunnalle laatimansa esityksen itsenäisyydestä, ja se oli 4. päivä joulukuuta. Pari päivä sitten, 3. päivänä joulukuuta, eduskunta hyväksyi julistuksen. Voitteko kertoa sen sisällöstä, mitä se esitys sisälsi ja mitä se merkitsi? Se oli julistus Suomen kansalle. Suomi julistettiin itsenäiseksi valtioksi ja samoin ilmoitettiin, että hallituksen on ryhdyttävä asianmukaisiin toimenpiteisiin. Ja tässä taas lainaus. Suomen kansa rohkenee toivoa maailman muiden kansojen tunnustavan, että Suomen kansa riippumattomana ja vapaana paraiten voi työskennellä sen tehtävän toteutumiseksi, jonka suorittamiselle se toivoo ansaitsevansa itsenäisen sijan maailman sivistyskansojen joukossa. Montako eduskunnan jäsentä hyväksyi tämän julistuksen ja montako oli vastaan sitä? 100 hyväksyi ja 88 oli vasta. Olette jo kertonut siitä, että Suomen eduskunta hyväksyi sen joulukuun 6. päivänä, ja tämän takia joulukuun 6. päivänä nyt vietetään Suomen itsenäisyyspäivää, mutta miten muut kansat ja miten maailma, Venäjä suhtautuivat siihen, hyväksyvätkö ne tämän itsenäisyyden julistamisen? Suomen porvarillinen enemmistö ei ollut kovinkaan halukas olla yhteydessä, kääntyä bolsevikien puolen saadakseen itsenäisyyden tunnustamista. Kuitenkin länsimaat ja muun muassa Saksa kehottivat Svinhufvudin hallitusta sen tekemään. Eli siis 31. päivä joulukuuta Pietarissa Suomen senaatin valtuuskunta, johon kuuluivat Svinhufvud, Karl Enkel ja Gustav Inman, saivat Venäjän kansankomissaarien neuvostolta Leninin allekirjoittaman itsenäisyyden tunnustuksen. Miten maailma reagoi Suomen itsenäiseksi julistautumiseen? Jo tammikuussa Suomen itsenäisyyden tunnustuksestaan ilmoittivat Pohjoismaat sekä Ranska ja Saksa. Sen sijaan USA ja Iso-Britannian tunnustus varmennettiin vasta vuonna 1919. Tästä
ajasta alkaen Suomen henkilöitymää, sitä Suomineitoa alettiin kuvata vapaana ihmisenä, naisena ja siniristilippu käsissään. Suomen itsenäistymisestä on kulunut paljon aikaa ja miten se on vaikuttanut Suomen kehitykseen? Uuden valtion muodostuminen ei ollut mikä helppo ja yksinkertainen. Verisen sisällissodan jälkeen nuoren valtion vakiintuminen tapahtui vasta vuonna 1919, jolloin valittiin ensimmäinen presidentti ja säädettiin perustuslaki. Koko itsenäisyyden vuosisata, erityisesti sen alkupuolisko, sisältyi jyrkkiä käännekohtia, kuten esimerkiksi kolme sotaa. Kuitenkin jo 1900-luvun lopulla koko maailmassa ruvettiin puhumaan Suomesta menestyksellisenä hyvinvointivaltiona, jonka brändeihin kuuluvat korkea elintaso, monipuolinen innovatiivisuus ja maailman parempia koulutusjärjestelmiä. Nyt meidän pitää toivottaa Suomelle jatkuvaa kehitystä, että olisi enemmän uusia innovaatioita. Tuhannet kiitokset teillekin tästä mielenkiintoisesta keskustelusta. Uskon, että meidän katsojat saivat paljon uutta tietää sen aikana. Kiitokset teille. Kiitokset mielenkiintoisista kysymyksistä. Ja kiitokset teille, meidän arvoisat katsojamme, siitä, että vietitte kansamme aikaa. Hyvää päivän jatkoa teille. Näkemiin.